Siinä olisi kuulkaa 4 päivän jokireissulle niin suppikamat valmiina. Ettei ole kun heittää autoja lähtiä. Aika makia. Kesäloma alako ja hullu reissu ees. Paitsi että semmonen homma, että meikän talvella loukattu polovi, josta eturistiside ei ole mennyt, loukkaantui nyt uudestaan ja on aivan onneton. Se on melkein yhtä huonossa kunnossa kuin meikä tämän kuntoutuksen alussa, missä meikä alkoi reenaamaan tätä eturistisiteestä johtuvia vaurioita, niin nyt ollaan melkein lähtötilanteessa. Meikä ei pääse kyykkyyn aivan täysin. Tää on niinku syvin kyykky, mihin mie pääsen, ja ei myös mene jalka suoraksi. Että kiva. Ja mitä tää sit meinaa? No tää mitä luultavimmin meinaa sitä, että ei meikä voi lähteä koskenlaskuun jokiseikkailulle. Koska meikähän laskee tietenkin, niin kuin monesti tehdään suppilauvalla seisaltaan, myös ne kosketkin. Niin siinä joutuu jalat aika helkkaristi koetukselle, tai ei ne ehkä hululle koetukselle joudu, mutta kyllä niitä kumminkin pitää pystyä joustamaan ja tarvittaessa menemään ihan kyykkyyn tai polviasentoon tai vaikka mihinkä korpoon esimerkiksi, niin se ei onnistu mitenkään nyt tällä hetkellä. Perkele. Ja totta kai mietityttää, että vaikuttaako tää meikän kesälomaa, että oliko se niinku tässä. Mitä meikä voi kipeällä polvella tehdä kesälomalla? No en ainakaan harrastaa kovin montaa meikään harrastusta. Mutta ehkä jotain muuta. Joten ei muuta kuin otetaan lautakanto ja vien se takaisin sisälle. Ja otetaan tilalle sellainen lauta, jolla ei koskea lasketa. Sillä miehen en todellakaan ole kotia jäämässä. Lähdetään tekemään järviseikkailu. Yes. Ja ei muuta kuin pari 90 litraa kuivasäkkiä. Ehkä pikkusen ylimitoitetusti tavaraa, mutta meikä oli varautunut 4 päivän jokireissulla, niin emme nyt kaikki ala purkamaan. Ja tää järviseikkailu Posiolla, tää ei oo 4 päivää, tää on vaan 1 yön, eli 2 päivää. Mutta se on ihan jees sekin. Katsotaan kestääkö polovi sen. Uskon, että kestää, mutta ei lähdetä ainakaan hulluttelemaan heti. Vai mitä? Yes. Eihän mie päässyt Rovaniemeä pidemmälle, kun iski on niin kamala nälkä, että piti tuosta Helmi-Simbuasta hakea ruokaa. Kyllä sitä nyt taas pärjää. Pienen tovin. Kello on jo 6:50 illalla, eli meni aika perhana myöhäiseen. Joten ei muuta kuin lähdetäänpä ruutaan kamat vesille. Saa nähdä mistä tuosta pääsee parhaiten. Täältä sitten vähän otetaan punkkeja matkaan, kun niitä ei kumminkaan sitten tuolta vedestä enää löyä. Niin parempi ottaa tästä rannasta. Vai mitä? Ui. Ja siihen niin. Lähdetään loput kamat. Onnistuisiko ottaa loput romppeet yhdellä kertaa kantoon? Mutta kokeillaan saako. Ehkäpä onnistuukin. Ei muuta kuin menoksi. Herkessä tulee ylimitoitettua ehkä joskus tämä tavaran määrä, mitä oikeasti tarvii, mutta toisaalta se suppilauvan kanssa niin ei ole vakavaa.
Siinähän ne menee samalla lämmöillä. Mulla on tämmöset kiristysliinat, niinku tämmöset pikalukolliset kuormaliinat. Tai miksi näitä nyt voisi sanoa. Näille minusta on kätevin sitoa niinku kunnolla suppilauan kamat. Monesti näissä suppilauvoissa on ne kuminauhat, mutta ne ei ole minusta ihan niin hyvät. Varsinkin silloin, jos haluaa varmistua, että se tavara pysyy kyytissä, niin nämä on minusta paljon paremmat. Sitten kelluntaliivit. Nämä on ihan ehdottomat tietenkin. Ei, mutta hetkinen. Mulla on kerrankin niin käytössä suppaillessani juomarakko. Jumalan kautta tästä reissusta tulee niin paljon helpompi. Onkohan muuten näin, että nämä liivit on mulla nyt ekaa kertaa käytössä. Taitapa muuten olla. En ole tällä kyseisellä laualla vielä tälle kautta ehtinyt melomaan. Kuinkahan se onnistuu? Kyllä se tällä onnistuu. Tällä ei ole kuin meloa. Tämä on niin vakaa. Vaikka onkin kapea, tuolla on jotakin veneilijöitä. Joo, saapa nähdä. Noin vai. Mahtava. Tämä järvi on tosiaan niin Posiojärvi. Ja lähdin tästä Peräposiolta liikkeelle. No Posiolla täällä on hienot vesistöt. Täällä on niinku viimeisen päälle mahtavat vesistöt. Järvissä on paljon saaria ja muutenkin mutkittelevia järviä. Ei ole semmoisia ympyrän muotoisia tai semmoisia yksinkertaisia, vaan se maisemat vaihtuu tiheään täällä Posiojärvillä. Ikinä ei tiedä, että miltä näyttää niemen takana. Siitä meikä tykkää niin näissä Posion vesissä. Tuosta veneenvajasta ei kyllä mahdu muuta kuin suppilautaa ulos. Onkohan se on vähän upiisa. Tämän sillan alla meikä on lähes puolessa välissä tämän päivän melontoja. Oho, kylläpä noin melkoinen vonkale. Puolessa välissä tämän päivän melontoja ja mietin, että olisinkö nyt vaihtamassa vähän pitkähihaista vaatetta päälle, että nyt se olisi helppo ehkä tuohon rantaan, kun joo, tuollahan näyttäisi olevan tuommoinen helppo ranta, niin ehkäpä minä teen sen, niin ei tarvitse sitten myöhemmin enää sitä harmitella, sillä kello on 9 ja mulla menee vielä reilu 2 tuntia ainakin meloissa, niin ehtii jäähtyä tämä keli aika paljon. Nyt on joku 14 astetta ja auringossa sinänsä kyllä tarkenee hyvin, mutta heti kun tulee varjoon, niin on tää vähän viileä. Ja sitten yöksi oli luvassa kylmimmillä jotakin 8 astetta, niin samapa se nyt on tietenkin. Ja vähän lämpimämpää pistää päälle. Näin se on, joo. Sääskiä sain kaveriksi tuosta rannasta. Ja tämähän ei ole eka kerta, kun me on Posiolla melomassa. Toki eka kerta tällä kyseisellä järvellä, mutta niin me oli viime kesänä melomassa tuossa läheisellä
Suolijärvellä, tai Suolijärvillä, niitä on Yli- ja Ala-Suolijärvi, niin siellä oli melomassa ja se on vähän sama tyyppinen järvi kuin tämä, mutta siellä oli myös semmoisia tosi hienoja mäkisiä saaria, korkeita saaria. Oli aika siistiä. En tiedä löytyisiköhän täältäkin semmoisia. Ja mulla on siitä reissusta niin tuolla Instagramin kohokohdissa niin tarinoina niin se reissu ja se on meikän oma yksi henkilökohtainen suosikki. Ja melkein harmittaa, että ei tullut silloin vielä kuvattua YouTubeen videoita, koska se oli minusta vaan niin hieno jotenkin se melontareissu. Niin kannattaa käydä katsomassa sekin. Meikän Instagram-profiilista löytyy Suolijärvi nimellä siellä kohokohdissa. Eli jos joku ei tiedä kohokohtia, niin kun menee sinne minun profiiliin, niin siinä nimen alapuolella ja kuvien yläpuolella on semmoisia pyöreitä kuvakkeita, joissa lukee aina joku sub tai jotakin vastaavaa ski ja sitten paikkakunta tai näin. Niin siellä on sitten Suolijärvi. Kannattaa käydä katsomaan. Aivan huikea reissu oli. 100 kilometriä tuli melottua tällä kyseisellä lauvalla. Ja silloin oli aika iso kuorma. Ne kannoi niin kuin koko reissun juomaveet matkassa ja se oli kyllä vähän työlästä hommaa se. Tällä kertaa mennään sitten veden suodattimella, niin on pikkusen kevyempää. Veden suodatin ja tuossa on litran vesipullo ja selässä on vielä 2 litran juomarakko. Niillä pitäisi pärjätä. Ja pärjääkin. Kyllä se on komuraa hommaa, kun pitää välillä käydä nuutamassa tämä kamera tuolta lauan nukasta, niin tällä polovella, kun ei meinaa päästä kontille ja ei meinaa päästä ylös, niin on vaikea olosta hommaa, mutta vielä en ole tippunut laualta sen takia homminkaan. Kello on 10 ja aurinko mollottaa sen Velivien raosta. Aina saakelin komiat. Eikö? Jumalan kautta meinasin eloa kauhean kive. Kattelin vaan tuonne kaukaisuuteen. Sitten ihan hilikuläytti tuohon hammauttanut. Joo, välillä on matalikkoja aina silloin tällöin. Tämänkin olisi voinut päätellä siitä, että kun tuossa on noita saaria tuolla lailla, niin saattaa niiden kohdalla olla matalaa. Mutta toki, no joo, tässä aika matala. Joo. Ja monesti myös niemien nukassa. Ja siitä niemen nukasta niin kuin paljonkin vielä veteen, niin saattaa olla tosi matalaa pitkän matkaa. Joo. Ja niin kuin tuossa on tuommoinen niemennokka ja sitten tuo saari on kanssa tuolla. Niin niiden välissä kanssa hyvin mahdollisesti on matalaa. Katsotaanpa oliko se. Täällä alkaisi olla muuten ihan hyvää telttamaastoakin. Täällä syvyt. No ei yltänyt melapohjaa, kokeillaan vähän matkaa eteenpäin ja sitten tästä. No ei, on tässä vain syvä. Vielä vähän eteenpäin. No niin, nyt tuo saari on tuossa tuolleen ja tämä niemennokka on tuossa tuolleen. Eihän tämä meikä väitänyt tässä kyseisessä tapauksessa pitänytkään paikkaansa. Mutta no joo, jatketaan taas. Sitten tässä olisi kyllä mahtavaa kyllä tuo maassa tuohon telttailuun, mutta tuossa oli mökki kumminkin aika lähellä, että en tiedä kehtaako tuohon. Tuota vähän tuolta eempää. Liian kelo kaatunut tänne veteen. Suoraan edessä on potentiaalinen
telttapaikka. Lähdetään kattoo, pääseekö sinne edes rantaa tuu hyvin. Tuo aika kivikkoisen näköinen ranta. On kyllä perhanan kivikkoinen ranta. Sääliksi käy kyllä rantaa tuo kovalla lauvalla, mutta olisiko se jotakin semmoista vähän miellyttävämpää kohtaa. No löytyyhän se hyvä paikka rantautua. Ehdottomasti. Ei tarvinnut kolluutella kiville. Se on aina plussa kovan lautan kanssa. Yyteri. Auto saa jäädä siihen ja sitä melaa myös ja lähdetään kattoo tuolta telttapaikkaa tuolta mäen päältä. Periaatteessa olisihan tässäkin jo. Mutta minä haluan mäen päälle. No, käväsenpä katsomassa ilman näitä kamppeita. Eikä hiki pääse täällä kantaa näitä, jos ei se olekaan hyvä paikka. Olvakin vähän muistuttelee itsestä, että hän on edelleen kipeä. Mä vähän turhan kauaksi meloin tästä paikasta, mitä mä olin ajatellut. Matka kantaa tavaroita. Vähän katsoa tuosta vielä, että pystyisikö rantautua lähemmäksi. Iso muuraispesä. Vähän kivikkoista. No, ei tää nyt aivan semmonen ollut kuin ehkä toivoin. Istutaan hetkeksi. Joo, ei tää nyt ihan viimeisen päälle telttamaastoa kyllä ole. Otetaan vielä vähän sen tuosta ympäristä. Joo, hyvä, että en ottanut noita laukkuja kantoon tuonne mäen päälle. Ei siellä kyllä oikein yöpaikkaa, mutta tää, mihin me rantauduin, niin tää on oikeastaan melkeinpä paras tässä kohtaa tätä saarta. En jaksa enää laittaa vesille ja lähteä etsimään. Mutta niin, vaikka tää voi näyttää ehkä vähän jotenkin ei hyvältä, mutta on oikeasti tosi hyvä. Tää on niin pehmeä tää maasto, vaikka tässä on vähän tämmöisiä patteja, niin tää on niin pehmeä, että sitä varmasti tulee telttapatjan alla niin oikein mukava ja tasainen. Saatiin otetaan poloja mukaisesti perään. Pitää olla varovainen. Tähän me pystytään telttariin. Näissä se on. Kyllä. On sitä vain etevä löytämään näitä telttapaikkoja. Löysin telttapaikan tästä, vaikka ei edes etsinyt tästä. Vaikka vähän nälkä, niin pystytetään kumminkin teltta ihan aikaan. Se on jotenkin semmonen, kun sen saa pois alta, niin sitten on mukava alkaa myös äpöstämään eväitä. Oi perkele. En minä tajunnut katsoa tätä maata kumminkaan niin tarkasti, että tätä kokeilla. Tää on aika koskea. Tuleekohan mulla tuo kosteus läpi telttapohjasta? Oi löykättä. Ei kyllä enää jaksaisi alkaa purkamaan ja vaihtamaan paikkaa. Kyllä se on nukkua märäiseksi. No joo. Kyllä tämä paikka saa kelvata telttapaikaksi. Astuu minkä kastuu, ja no mulla on kumminkin telttapatja välissä, niin kyllä siinä pitäisi pärjätä ihan hyvin.
Ehdottomasti niin yksi tämän reissun meikä kohokohtaa pystyttää tämä retkituoli. En ole vielä yhdelläkään retkellä tätä käyttänyt. Olen tätä testannut tietenkin ja näin. Mutta retkiolosuhteissa niin ekaa kertaa. Tämä on niin hiton näppärä kasatakin. Ja se on niin mukava istua. Siinä on. Ei muuta kuin tässä möllöttää ja nauttia. Yes. Oi. Meikä täällä melkein munaisilta hillu, mutta nyt sentään ihan täysin. Ja tästä järviveet tulille, keitellä sitä sen aikaa, että sitä uskaltaa käyttää ruuassa ja me käydään sen sillä väliin pulikoimassa. No niin, toivottavasti ei ole kovin kylmää vettä. On kyllä aika kylmää. Tosiaan niin veenteko on nyt tässä ohjelmassa. Ei pelkästään se keittäminen, vaan myös suodattaminen. Suodataan tuonne, mikä se on, juomarakkoon valmiiksi, niin huomiselle vettä. Ei tarvi sitä sitten enää silloin miettiä. Tällä reissulla niin mulla on radio matkassa. Aika hauskaa. Aika hauskaa kyllä. Kuunnella vähän radiota täällä. Varpujakin menee suodattimme. Niitä ei tarvitse suodattaa. Menee vielä tukko. Ei yleensä ole eikä nyttenkään mitenkään gourmet ruokaa, mutta ajattelin tähän kuivamunan sekaan heittää vähän purkkia ananasta, että jos tulisi pikkusen edes fressimpi tästä. Kokeillaan mitä käy. Tää tälle mehulle. Jäi saatana sormitu. Onpas vähän kuivalihaa ja ananasta ja nuudelia. Tässä on meikäpojan sapuska tänä iltana. Kuuma. Joo, ihan ok. Ei mitään gourmeita. Olipa hyvä, että lähdin. Vaikka vain 9 yöksi. Vaikka suunnitelmat tuli alun perin niin paljon isommat. Ja vähän mennäisin lannistaa, että sä ei tässä pääse saakeli vesille ollenkaan. Ja tekevään kunnon seikkailuita, niin kyllä tää on lyhykki seikkailu, niin kyllä tää jeesaa. Täällä alkaa pikkuhiljaa tulee aika viileä, että saa kohta painaa pehkuihin. Toivottavasti tuota makuupussi on tarpeeksi lämmin nyt tämän Merinon kanssa. Me nukuin siinä makuupussissa aiemmin tuossa yksi yö autossa. Testasin autoa ja makuupussia, niin oli niin helvetin kylmä, ettei sitä pystynyt nukkumaan, kun hyvä, että muutaman tunnin saan nukuttua. Silloin mulla ei ollut mitään kerrastua päällä, niin jospa nyt katsotaan kuinka tarkenee. Makuupussia pitäisi olla sen verran lämmin, että ei tarvitsisi olla niinku mitään vaatteita siellä alla, mutta niin laitetaan nyt vähän lisää eristettä. Tai ei enää, se on jo laitettu. Katsotaan tarkenenko. Yrnon mukaan tässä kyseisessä paikassa pitäisi olla 8 astetta lämmintä. Ja tämä paikka on Maaninkasaaret Posiojärvellä. Ja tänään tuli melottua. Katsotaan. No ei tullut kuin 13,2 kilometriä. Sille
ihan ok. Pikkusen vaivasi tuo polvi tuossa tämmöisessä tourinkin melomisessakin, vaikkei pahasti, mutta niin jotenkin sitä jalkaa kumminkin silleen jännittää, että se ohkeita tuntui silleen vähän epämukavalta. Mutta kyllä sen kanssa pärjäsi kumminkin, niin ihan ok. En löytänyt mistä minun ilmatäytteistä tyynyjä, mulla on vain tämmönen mitä liekkuitua tää onkaan, tää on niinku ehkä yksi onnettomimmista tyynyistä, mutta on se tyhjää parempi. Välillä on tullut nukuttaa vaikka minkälaisilla tyynypatenteilla, että täyttänyt jotakin jonkun pussukan vaatteella ja yrittänyt nukkua, niin ei se ole paskaa hävisekään, voin sen sanoa. Sitten jos oikein tulee kylmä, niin mulla on tämmönen Mamiliner, eli tänne mikä tämä? Makuupussin sisään voi laittaa lisää makuupussin. Niin tulee lämmin. Tai ainakin se vähän lämmittää. Kello on 1:30 yöllä ja minä nyt olen saanut sometukset tehtyä, niin eiköhän se ole aika laittaa nukkumaan. Niin ei muuta kuin hyvää yötä. Katsotaanpa huomenna mitä me keksitään. Huomenta. Kylläpä vain nukutti hyvin. Kello on aika paljon jo. 11:15, mutta oli niin hyvä nukkua, että vaikka kävin hereillä tuossa aamulla, niin jatkoin vain unia. Oi että. Mutta kyllä täältä pitää nyt alkaa jo heräillä. Eikä tullut kosteuskaan läpi pohjasta, vaikka sitä aluksi vähän mietin, että tuleekohan. Hyvä juttu. Ja tosiaan yö oli aika kylmä, kun oli se 8 astetta, niin mulla piti laittaa toinen lisäksi vielä tämmönen sisempi tai tämmönen välimakuupussi. Tämmönen aika ohut puuvillainen, mutta kumminkin. Ja sitten mulla oli tää merinokerrasto vielä myös päällä. Niin tällä lailla tarkeni ihan hyvin tämä kesämakuupussin kanssa. Mutta ennen kuin laitoin tämän sisemmän pussin, niin paleli kyllä, heräsi yöllä, kun oli kylmänä. Semmonen yhdistelmä. Mä sen kesämakuupussin kesäksi, mutta on ollut niin kylmä kesä, että paleltua siinä on vain melkein joutunut. Vaikeinta on tämä teltassa liikkuminen tämä onnettoman polven kanssa, kun se ei mene oikein tarpeeksi koukkuun. Mahtuu juuria juuri. Ai. Joo, maistaas kaurapuuroa. Maistuu ihan kaurapuuroita. Ei uskoisi. Oho. Kerätän nää telttakepit täältä pois ja voidaan laittaa sitten telttanippuun. Täältä viimeinen. Noin. Ehkä pitää vähän puhdistella pahimmat sammalet tuolta sisästä. No joo, lopultakin lähtö. Ne on kaiken pakannut ja ei tarvitse enää heittää laukut laualle.
lähteä kiitämään täältä. Laitoin nyt tuon 360 kamerankin tulille, että vähän helpompi kumminkin sitten, kun on 2 kameraa, niin ei tarvi vaihella näiden kameroiden paikkoja. Uops. Nyt jos lähtisin eri reittiä, niin lähtisin tuonne vasemmalle. Ja toivoisin, että sieltä pääsee. Katsotaan. Niin, miksi sieltä ei voisi päästä, niin siellä saattaa olla niin rehevöitynyt tuo toinen puoli. Mutta kohtapa se selviää. Tuonne päin jos jatkaisi, niin tää loppuisi tää Posionjärvi ja muuttuisi Ylikitkaksi. Se on tosi iso järvi. En oo siellä melonnut, enkä oikeastaan muutenkaan juuri käynyt, kun ohi ajanut, mutta niin se on semmonen valtaisa järvi täällä, tällä seudulla. Ehkä joskus pitää käydä sielläkin. Tämä on se paikka, mitä minä mietin, että pääseekö täältä, vai onko liian rehevöitynyt, mutta ainakin vaikuttaa, että tuolta voisi päästä aika helpostikin. Minä olen kerran tehnyt sen virhe, että minä olen lähtenyt semmoiseen umpeen rehevöityneelle reitille, ja se oli tuskasta. Se oli todella tuskasta melontaa. Enkä silloin vielä osannut katsoa kartasta, että mikä tarkoittaa niinku rehevöitynyttä vettä. Mutta sitten sen jälkeen minä opin katsomaan. Oi joutsu. Yritän olla säikäyttämättä. Siellä on toinenkin, ei mennä häiritsemään ainakaan. Pitää kuulla kääntyä. Mulla on varmasti pesää tuossa. Ei varmaan näy kamerassa, mutta ne lähti 2 joutsenta 3 poikasen kanssa tuonne uimaan, niin ehkä me nyt uskallaan mennä tästä. Enkä mene samaan suuntaan kuin ne, niin ehkä ne ei liiaksi häiriin. Joo, juuri tästä pääsi kohtuudella. Sitten vielä miettiä, että minkäs täältä kannattaa jatkaa, että ei menisi tuohon vastatuuleen kovin pahasti. Ei se oikein ole hirveän mitään erikoisia vaihtoehtoja. Eipä tästä suoraan joutuu selälle. Voisi yrittää tuonne vastarannalle sitten, niin ehkä pääsee jonkinlaisen tuulensuojan kokeilla. Niin kuin joskus aiemmallakin Posion melontareissulla sanonut, sillä viime kesäisellä reissulla, niin minäkin tykkään aina meluessa niin katsoa näitä ihmisten mökkejä ja rantoja ja sitten arvostella niitä ajankuluksi. Jos on siisti mökki ja tälleen, mutta jos on paska laituri, niin saa vähän miinuspisteitä, aika paljonkin saa. Mutta sitten jos on hieno laituri, mutta semmonen vaatimaton mökki, niin se ei ole niin paha juttu se, että olisi toistepäin. Mutta toki sillä mökilläkin on merkitystä. Sitten tietenkin ennen kaikkea niin kuin piha, että minkälainen se on. Jos on semmoinen kaatopaikka, niin ei oikein tule pisteitä. No, hyvä täällä vaan kyttää. No just semmonen meillä jota vihaa. No niin, mennäpä kauemmas rannasta. Mutta pääsin tänne tuulen suojaan ja aurinkokin paistaa mukavasti, niin ihan kiva. Täällä on tämmönen vanha-aikainen silta tähän saaren. Katoin kartasta, niin tämän saaren nimi on Kotisaari.
Aika hieno rakennelma. Tässä on ollut selkeä tämmönen positiivinen ero, että kuvaako YouTubeen videoita vaiko Instagramin storeihin. Kun silloin kun kuvaa tää YouTubeen, niin tää meikä itse harrastaminen on paljon tehokkaampaa, kun mä oon aina kokenut Instagram-storeissa, että kerta niitä aikoo laittaa, niin niitä pitäisi laittaa sitten niinku reaaliajassa tavallaan. Tai ainakaan niinku, ei viitti kerryttää semmoista kauheata pompsia ja laittaa sitten kerralla. Mutta nyt kun mä oon kuvannut enemmän silleen, että sillä mentaliteetillä, että nämä tulee YouTubeen, että mä en kumminkaan niitä tänään julkaise, niin sit mä vaan kuvaan ja teen ja en pysähdy turhaan niin kuin ainakaan käsittelemään tai editoimaan. Mutta niin kuin eilenkin, niin minä sitten kun olin siellä teltassa, niin siellä sitten laittelin jonkun verran videoita kerralla Instagram-storeihin, että miksipä sitä ei voisi tehdä niinkin, mutta niin aiemmin on ollut semmoinen erilainen toimintamalli ja ajatus tästä asiasta. Mutta hyvä näin. Tämä on ollut mukavaa kuvata YouTubeen videoita. En tajua edes, että miksi minä näin pitkä ootin sen aloittamista, koska siis on siisti tehdä pitkiä videoita. Ne on sitten niin oikeasti semmoisia videoita eikä yksittäisiä pätkiä sieltä sun täältä. Mutta ei niissä tarinoissakaan kyllä mitään vikaa ole. Niitä on mukava tehdä ja katsoa kans, mutta niin. No, nyt ollaan tässä vaiheessa, niin hyvä tällä lailla. Loppu alkaa lähestyä. Kun näkyy, kun autot menneepi, niin kohta tulee silta, minkä vierestä mie lähdin ja minkä viereen mie myös lopetan tämän reissun. Ei hullumpi reissu kieltämättä, että tämmönen pikavisiitti. Pitempäänkin olisi jaksanut, mutta niin ei kehannut tämän polven kanssa alkaa urheilemaan liikaa. Siinä se silta on. No, aivan mahtavaa. Etä vähän lautaa pitemmälle. Oi, eihän siinä sitten kun laitetaan tämä tänne ja kannetaan kamat autolle. Mahtavaa. Olipa siisti reissu. Vaikka lyhyt, niin silti siisti. Ja jos sulla tulee mieleen joku hieno vesistö, mitä suosittelisit käydä meloomassa, niin kerro ihmeessä kommenteissa. Minä voin suositella Posionjärveä kaikille melonnasta tykkääville. Sopiva pieni järvi, ettei tule mitään hullua aaltoa, mutta kumminkin tosi monipuolinen ja mutkitteleva. Ei ole tylsä melua. Ja tämä on tämän videon loppu, niin kiitos kaikille katsojille taas. Ja jos et ole vielä kanavan tilaaja, niin arvostaisin aivan tosi paljon, jos tilaisit kanavan. Se jeesas meikän toimintaa. Mutta eihän siinä, kun kuulemiin ja näkemiin. Morjes!